Jätkät vaan leikkii. Kolme tuntia unta ei kyllä tule riittää tähän päivään. Nyt mä käyn heittämään Neelan päiväkotiin ja sitten lähden hakemaan autoa Alajärveltä. Eli tässä on vielä semmoinen 10 tuntia ajoa vielä edessä, niin pääsee pesämäelle. Ja nyt on siis perjantai. Tänään pitäisi olla vapaita harjoituksia. En pysty niitä näköjään ajamaan. En tiedä niin kuin, miten tässä käy aina näin, mutta laitoin Google Mapsiin hallilta ton Samulin osoitteen. Ja tästä ihan Hollolasta niin lähdin sitten ihan tällaista isoa valtatietä menemään. Miten mä onnistun valitsemaan nämä tiet tälleen? Saa ihan kaikki 60 ajaa tässä näin ja äsken tuli palauta vastaan, että kun mahuttiin tästä tällä niin kuin tietysti, kärry on kuitenkin niin paljon leveämpi autoa, niin kokemuksia. Sami tuonne kirjoittikin hyvin, että Pesonen taas hakee vähän kokemuksia niin näköjään. Niin kuin mekin sillä bus... Oi. Niin, oho, nekin tulee tätä kautta. Oi. Olin sanomassa just, että ne ketkä ajelee isommilla autolla, niin miten te vältätte nämä pikkutiet, mutta ette tekään näköjään välttää. Onko kuski valmis? Ei. Sitten mennään. Meni viivillä Volvo rikki ja noin Jyväskylään, niin, käydäänhän ottaa viivi kyytiin, kun se on menossa samaan paikkaan tonne Alajärvelle. Niin. Terve! Terve! Seko otetaan kyytiin? Jos vaan passaa. Hän on potilas. No niin, hommahan on saatu jo tälle mallille, että kai se sinne mahtuu. Kyllä tää vähän tiukkaa tekee. No niin, nyt ollaan perillä. Käys katsotaan, onko tai Skyline tuolla valmis. Tämmöseen paikkaa tultiin. Joo, nyt on Volvo saatu pois sieltä kärrystä ja käydään katsoa mikä on tilanne. Tuotiin tänne korjaamolle tosiaan tää E60 ja nyt on sitten Skyline siellä pyöräkulmien säädössä. Äijät touhus. Mä vähän järjestin tämmöstä ohjelmaa. Miltä se vaikuttaa? Huonolta. Oletteko te muuttanut tämän etua? Ollaan. Kun ei tiedä, että onko se ihan täysin keskellä. Ai niin, se hammasta. Se kääntyy toiseen suuntaan enemmän ja pikkusen. Jätetään se siihen säätöön. Joo, mä katson tuolta auraus kohti. Tässä pitää käyttää ihan tietokoneella. Tämmöiset hienot tietokoneet laitteet on, mutta silti pitää ruuvata. Niin, sitä ihmistä vaan tarvii silti tässä hommassa. Ja vielä ammattitaitoista, eikö näin? Kyllä. Näin on. Kaikkea sitä joutuu tekemään. Mitä se Samuli sanoi viimeksi, näitä Pesosen hommia. Ja tässä kun on S14. S14 Weisswappia, nää on jouduttu vähän tekemään, niin tästä loppuu niin säätövarat, niin tää täytyy kiinnityspaikkoja vähän muuttaa. Elikkä se on siihen kasteriin vaikuttava asia. Me nyt laitetaan tää niin lähelle, kun se on näillä mekaanisilla asioilla mahdollista, ja sitten tehdään vähän muutoksia, niin sit saa lähemmäksi sitä oikeaa. Mut nyt mennään niin lähelle, kun vaan päästään. Vai mitä? Kyllä. Elikkä sieltä säädetään nyt
raidetangon päästä niin tota aurausta ja... Joo, pikkusen lasteria tuli jonkun verran paljon, mutta tuosta saisi vähän pitemmälle vielä kuin säätäis. Niin... No, ei auta. Ei auta nytte. Mennään sillä, mikä nyt on. No ei nää nyt ihan niin huono tuo kuitenkaan. Joo. Kiitoksia. Nyt on pyöränkulmat mitä, niin lähellä, mitä noilla mekaanisilla säädöillä nyt saa. Että nyt on tiedossa se, että mitä meidän pitää tehdä sinne uusiksi, että saa säädöt laitettu uusiin paikkoihin. Elikkä on alatukivarresta. Alatukivarresta ja pitää tehdä uusia paikkoja. Etumaiselle kiinnikkeelle. Saa vietyä eteenpäin. Joo. Saa kasteria vähän lisää sille. Tehdään sitten pikku muutokset. Eli uusi lappu sinne ja reijät. Ja... Toinen puolihan siinä se oli. Se on lähellä kyllä. Toinen ei. Niin. Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia joo. Tästä ajasta ja vaivasta. Ja totana, niin mä vielä tuun kiusaamaan sun myöhemmin. Ei mitään. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitos. Moikka. Moro. Mikä eka fiilis? Hyvä. Hauska rata. Onko edes lämmin? On, mutta sit kun ajaa, niin ei sit huomaa enää, että ei sit on lämmin. Tuntematon rata, en oo ennen ajanut täällä. En oo. Ja en tiennyt aluksi minne mennä, se vähän jännitti. Mutta sit kun ajoi kerran radan läpi, näki, että millainen se on. Ja tokalla uskas vetää ja sitten on vähän hakemista ja kolmannelle, niin oli ihan hyvä. Mutta mä luulin, että kumit meni ihan rikki, kun rupes täristää todella rajusti, niin mulla oli pakko lopettaa vetoja. Hyvin lähti pinta. Niin, mutta ei oo niin paha kuin niillä toisilla. Ei oo niin paha. Kyllä tää paremmin kesti. Ja mä en lämmitelly. Mun pitäis lämmittää seuraavaksi. Kaasupohjassa sen entriin. Niin sen takia mä mietin, että puuttuuko voimaa vai... Mä laitan katurenkaat ja kolmas vai kaasupohjassa meinaa puutuu. Hyvä on pito triangle. Hyvät säädet. Nyt kun ollaan tässä vieressä, niin mennään morjastaa Samuli, kun se sai tuossa viikolla tuon säädön tehtyyn. Täällähän se mestari on. Perjantaita viettämässä. Morjes. Mestarit areenalla. Saanko sitä musiikkia hiljemmällä, kun mulla menee royaltit tästä videosta? Niin... Joo, mä laitan pois. Meillä on kyllä Mersun moottori tässä pukissa, mutta se on huolto, ei ole vikoja. Aha. Mikä on tää? Joo, siinä on öljypumpuakseli poikki, mutta se on normi huolto. Sulla on muuten hieno paita. Viimoisen päin. Mikä toi on? Mikä moottori toi on? Haluatko kertoa vähän siitä? No en oikeastaan. No kerro nyt kuitenkin. No. Siitä meni öljypumpuakseli poikki. Se oli etusumpullinen kone ja siellä näkyy tiedonkeruussa semmosia, tiedätkö, niin kuin piikkejä alaspäin, niin kuin öljypumppu kavitois. Kun se öljypumppu kavitoi, niin saattaa helposti käydä niin, tiedätkö, että se pumppu, kun siellä ei ole saatavilla öljyä tai öljysumpusta pakenoo öljy, niin tämä tavallaan pyörii ilman kuormaa siellä sen aikaa. Niin. Sitten kun se saa öljy, niin siihen tulee hirveä kuorma ja rasitus tähän akseliin. Niin sitten saattaa käydä näin, että se niinku tavallaan tiedätkö murtuma, mikä etenee pikkuhiljaa. Niin tuossa näkyy aika selkeä tuommoinen niin sanottu vuosirengas, eli todennäköisesti halkeama on ensin mennyt tuohon asti ja sitten... Okay. Poikkeasti. Onko se ihan vakio öljypumppu? No, on joo, niin. On joo. Ei niihin oikein muuta ole, että sitten se on sumppukitti se seuraava ja tässä on ehkä se syy, minkä takia moni luottaa siihen sumppujärjestelmään. Sit... Mistä koneesta? Hei, tämä on oikein Ylikylän laite. Tämä on niin kuin Mersujen äiti. Joo, kyllä.
Okei. Okay. Vuodelta 92. Vuodelta 92 niinku Supran konekin. Toi on 3.2 suhteessa sanotaan, että jos vertaa niinku Jitsetaan. Tää on ehkä lähempänä tavallaan mittasuhteeltaan RP:tä. Eli tässä on suhteessa iso mäntä ja lyhyt isku. Ja sitten niinku 3.2 versiossa on niinku eniten sitä tavallaan iskua, että se männän koko pysyy hyvin lähellä samaa aina niinku Mersunkin koneessa, se tulee iskun kautta se tilavuus. Joo. Ihan samalta kuin Jitsetoissa. Yksi Jitsetassa on sama poraus kuin kaksi Jitsetassa, mutta 0,5 litraa tilavuusero. Jos haluaa hyvää riftingin moottorin, pitää olla isku. Vähän niin kuin Findriftin RP:ssä. Niin, itse asiassa sen takia mä tänne tulinkin, kun se tuli sen takia! Joo, siis mä kävin tuossa hakemaan sen Skylinen, niin tuolla Jesse niin sääti pyöränkulmat siihen. Joo. Ja sä säätelit tuossa viikolla sitä. Joo. Kerros vähän, mitä tässä on nyt viikolla tapahtunut? Niin, oliko se nyt sitten niin kuin toinen vai kolmas kerta? Eli teillehän tuli se uusi Haltekin Nexus-sarjan boksi, missä on niinku PDM samassa, ja kun se on justiin se, että olisi helppoa aina rahalla mennä ja ostaa hienoja asioita. Teillä on ollut hyvä porukka siellä, mikä on niinku porukalla työntänyt sitä eteenpäin ja tehnyt sitä asiaa, mutta sitten siellä on ollut jotain pieniä asioita, ja mitkä ei mene samalla lailla. Tavallaan voi kopioida vanhasta Haltekista asiat sinne, mutta siellä on muutamia asioita ollut semmosia, mitä ei tavallaan, niin kuin, mikä on muuttunut uudessa tuotteessa, niin kuin nyt aina menee, asiat menee eteenpäin. Siellä oli muutamia semmosia juttuja, ennen kuin ne löydettiin ja saatiin niin kuin oikein, niin se otti aikaa ja se otti vaivaa ja vähän kaikilta hermoja ja stressiä. Aikaa. Ja aikaa. Janille terveisiä. Speed Importsin Janille terveisiä. Me on Janin kanssa tehty tosi paljon yhteistyötä. Se on nykyään Speed Prossi. Onko? Ne on yhdistänyt silikooniletkut. Aa. Ja ne myy nykyään niin silikooniletkua ja sitten noi, ja ne myy niitä osia, niin se on Speed Bros. Mä laittaa tonne. Okay. Kuvan niin tohon noin laitetaan. Just siihen. Niin, Janille terkkuja ja tosi mahtava ollut. Me ei ole paljon Janinkaan paljon tehty niin yhteistyötä aikaisemmin, siis on tunnettu ja tiedetty niveltä toisemme ja muuta. Saatoin tehdä yhteen. Joo. Ei siitä se enempää. Mutta joo, on ollut mahtava tehdä senkaan ja knoppitietoa riittää ja osaamista ja kaikkea. Ja me on tehty paljon yhdessä yhteistyötä ja ihmetelty asioita. Ja tosin nyt löydettiin sitten vihoviimeen resepti ilmaa, että ruvettiin tekemään niin sanotusti mekaanisia muutoksia. Meinattiin jo vaihella antureita erilaisia ja muuta. Ja nyt se tuntuisi toimivan hyvin. Itellä on ainakin tosi luottavainen fiilis. Kyllä. Joo, yleensä mä haluaisin olla mukana ensimmäisillä ajoilla, mutta joo, tosin en huomenna. Sunnuntaina viimeistään? No sunnuntaina joo, on ehkä mahdollista, mutta joo, huominen päivä on vaikea. Että mulla on vanhemman tyttären ylioppilasjuhlat, niin se on vähän. Kyllä. Mutta se siitä. Niin. Jengi varmaan kiinnostaa nyt sitten, kaikkihan aina kiinnostaa, että no. Mitäs siellä on nyt sitten voimaa ja minkälainen se, mitä se on niin kuin paperilla tai minkälainen se on sitten käyrät ja minkälainen se, mitä näihin kysymyksiin nyt sitten voisi vastata, että minkälainen se luonne on sillä moottorilla? Paljon moottoreita ajan, dynossa noin 4000 vetoa vuodessa suurin piirtein on se kokonaismäärä ja mun mielestä se on niin kuin siellä parhaimpien Suomi drifting autojen tasolla. Kun itseä ei kiinnosta hirveästi nuo numerot, niin mä en niinku oikeasti edes tiedä, mikä toi Dynon kalibrointi on. Mä oon kalibroinut sen valmistajan ohjeiden mukaan. Ja se näyttää niinku noin, oliko se 700 avoille. Tämä vähän reilu. Oliko 900 nyt? Niin joo, ja 900 vähän reilu vääntöä. Elikkä. Ja missä alueella ne oli suunnilleen? No se oli niinku 4-8. Ja sitten ne oli suunnilleen 2 kilon... Niin kuin maksimi. Joo, se oli niin kuin se heräämispiste oli 2 paaria ahtopainetta ja mä teen yleensä nämä rifting autot niin, että ne laskee loivasti sinne rajoittimelle se ahtopaine alas ja silloin siitä saadaan semmoinen tavallaan, kun mä en tykkää siitä, jos rifting auto on niin, että se teho on siellä rajoittimella, niin sieltä yleensä tulee vaikea ajaa. Mm. Mä haluan siitä niin kuin keskialueen voittosen, että sun on niin kuin helpompi hallita se ja niin poispäin. Ja liialla teholla kukaan ei tee mitään, koska se on vaikea saada sinne tiehen ja se on kumminkin niin kuin se lajin tarkoitus, vaikka moni luuleekin, että se on pelkkää luisuttelua, mutta kyllä vauhti on aika isossa asemassa ja se, että jos se on hashtag puutuu, niin se on se nopein tapa tehdä se asia. Että niin, kyllä. Mitähän mä voisin sitä muuta sanoa? Siis turbo toimii hienosti, kone toimii hienosti, se reagoi hyvin ennakkoon.
pakolämmöt on matalat, pakopaineet on kohdallaan. Eli kyllä se pakosarja, kun on korjattu, niin se joo, on se on, se on, joo, ja siis täytyy kyllä sanoa Luisulle isot kiitokset, hienoa työtä, ja pakosarja toimii hienosti, ja ammattimiehiä pitää arvostaa. Kyllä. Nyt viime yönä kahden aikaa, kun mä sain unta, että ei hitsi ne pyöräkulmat on, ja sit laitan Jesselle viestiä, että onko mahdollista tota. Joo. Sitten se tuli vissiin tänne, että missä se pesu sen auto on, että joo, se täytyy, mitä se meni. Joo, mä olin vähän niinku hädissään, kun se tuli tänne, mä ajattelin, että nyt on joku suurempikin hätä, ja sit sanoi, että joo, pesu se auto, missä se on, se pitää olla tunnin päästä hallilla. Mä, no, miten te saitte sen sinne hallille, käy sinne monta? No, kun me mietittiin, että mikä on vähiten tuota laiton konsti, niin mä kävin kotoa hakemaan tuollaisen traktorimönkeä ja mä vein sillä sen tuota tietä pitkin sitten. Että tuota, keskikorve huoltomiehelle terveisiä, se hoiti tyyräämisen ja mä vein. Kyllä. Mutta tuota, joo. Drifting-yhteisö tässä taas ei, niin menee hienosti. Että tuota. Kyllä. Mutta joo, näyttäisi sillä lailla mekaanisesti ja toiminnallisesti tuntuisi olevan hyvä. Ainoa, että tässä taas Niko kävi niin, että me ei keretty riittävän paljon reenaa. Siis me ei keretty ollenkaan. Ei olla vielä keretty yhtään. Ei metriikään. Ei. Mutta se on suoraa kisaa. Kyllä. Mutta tota, mutta se on tiedossa, että nyt ei ole keretty reenaamaan. Ja näistä kisoista ei oteta niinku suorituspaineita, vaan otetaan niinku ajokilometreinä kokemuksena ja se, että haetaan joo, niitä onnistumisia. Se tulee, mikä tulee. Ja meillä on tiedossa se, että kilometrejä ei ole tällä hetkellä alla vielä tarpeeksi. Ja tämän kisan jälkeen sitten lähdetään paukuttaa rengasta tonne sutisutiin lisempään. Joo. Joo, ja sitten niinku se, että monihan se niinku unohtaa, että ei tämä ole niinku kuskeille välttämättä niinku henki ja elämä tämä kilivanajo. Se on heidän tapa niinku löytää vastapaino tälle muulle elämälle ja arjelle ja muulle. Ei se ole välttämättä se tavoite olla paras tai voittaa tai muuta. Monelle sekin on tärkeää. Ainahan se tietty kypärän laittaa päälle, no, niin sitä yritetään. Totta kai, siis mutta sä annat parhaas. Mm, niin. Mutta se, että niin kuin tässäkin tapauksessa ajattelee, että jos ensimmäisen kerran menee ajaan suoraan kisan harjoituksiin, missä voi saada 3 vetoa, niin jokaisen pitää ymmärtää se realiteetti, että niin kuin se nyt on näin, ja kun halutaan kalustoa vie eteenpäin ja muuta, niin joskus käy näin, ei se vaan auta. Joku ei lähtisi, mutta mua ei tavallaan kiinnosta muiden mielipiteet, että mennään joo, tällä ja haetaan. Tämäkin kuitenkin kasvattaa sitä pääkoppaa, että mennään, niin kuin, mennään ihan tavallaan niin kuin. Kyllä. Ja mitä tulee muiden mielipiteisiin, niin ei kiinnosta. Hei, kiitoksia Samuli, että sait tämän valmiiksi tota noin, niin, tähän pisteeseen ja me sitten sunnuntaina kysellään sulta sitten, että miten meni. Joo, se on testolista. Hei, kiitoksia. No, moro. Tulit vaikka lupasit. Mä oon täällä äänikirjan menossa. Mä oon 4 tuntia pitkän äänikirjan kohtaan tässä. Ilman kun sajoitkin niin pitkän rönti, kerkee kuuntelessa. Onko väsy? No vähän on väsy. Mä oon lähtenyt 8 tänään, kello on niinku 11. Mä oon tankannut tänään 2 kertaa tän auton. Niinku, mun mielestä se on aika saavutus tankkaa tämmönen autot 2 kertaa. Tekevälle sattuu. Joo, mutta tota oli ihan kiva käydä moikkaa Samulia ja moi. Come on. Siis Markki laittoi viestiä, että viimeisenä iltana tota noin, niin pitää näitä fanikortteja, kun mun on lähettää silleen valokuvia. Niin mä sitten sanoin, että nämä kuvat tulee myöhemmin, että näet minkälaiset ne on, mutta en mä tiedä. Se kortit ilman kuvia. Valkoinen pahvi. Joo, kuvat tulee myöhemmin. Mikä se toimittaa näihin kuvat? Sanoinko mä faneillekin ja silleen, että joo, että niin kuvat niin tulee vähän myöhemmin. Mä nimmarin nyt, niin kuva tulee myöhemmin. Joo, siis. Vau. Wow. Tää on siisti. Vau, wow, tääkin on okei. Mutta tää on hieno. Kiitos Markki. You got me feeling good. You got me feeling good.
love and not a haven, no one man show.